Terve, olen Lari Peltonen Lari Consultingista ja tervetuloa mukaan perehtymään tekoälyn hallintotapaan. Kurssi on Exin Artificial Intelligence Compliance Professional, joka on aivan uunituore alkuvuodesta 2026. Ja tässä nopeassa johdannossa saat selville siitä, että mistä itse asiassa on kysymys ja mitä nimenomaan tämä kurssi sisältää. Mennäänpä katsomaan, mitä se tarjoaa. Kyseessä on siis Exinin kurssi ja Exin on monta kymmentä vuotta tehnyt tämmöisiä loistavia sisältöjä erinäköistä tärkeistä aiheista, muun muassa IT-palveluhallintaan ja sitä sivuaviin asioihin. Löytyy tuolta exin.nl-sivustolta kaikki heidän tarjoamansa ja Lari Consulting on kyseisen organisaation valtuutettu koulutuskumppani. Exiniltä löytyy paljon kursseja aihepiiristä. Tämänkin aihepiirin osalta löytyy sekä pienempiä palasia että sitten sivuavia aiheita. Ja tärkeä osa tietenkin, kun puhutaan AIsta ja sen governanceista, niin on tietenkin sitten tietosuoja, eli GDPR. Ja koska siinä kohtaa, kun puhutaan ihmisten tiedoista ja ihmisiä koskevista asioista, niin siinä kohtaa ehkä riskikin kasvaa. Sitä sivutaan tällä kurssilla, mutta sitä voi opiskella myöskin erikseen muun muassa Exinin kursseilla. Tämän kurssin tavoitteena on perehdyttää AI:n hallintaan liittyvään ympäristöön ja auttaa organisaatiota luomaan hallintotapaan liittyvät käytännöt koskien AI:ta. No, tämähän ei ala tyhjästä, eli organisaatiolla on jonkinnäköinen hallintotapa oman organisaationsa johtamiseen ilman AI-sovellutuksiakin. Ja kun sitten tullaan sitten sieltä sinne kohti IT:tä, jota se AI on, niin sillä on joku hallintotapa liittyen IT-hallintaan. Ja näihin ehkä organisaationne on perehtynyt jo COBITin kontekstissa muun muassa miettimään sitä, että mikä on järkevä tapa antaa suuntaa, ohjeistaa sen toteuttamista ja seurata näiden ohjeiden toteutumista. Ja tässä kontekstissa sitten, kun sinne tuodaan uusi teknologinen oliotyyppi, eli AI-järjestelmät, niin totta kai niihin liittyy sitten hallintatapaa ja se periytyy tuolta aikaisemmista, ja muutenhan organisaatio olisi aivan täysin sekaisin, joten ne täytyy ottaa huomioon, mutta tietenkin kun mennään tämän tyyppiseen toteutukseen, joka on omanlaisensa, niin sitten tarvitaan myöskin siihen spesifisti liittyviä hallintotapaan liittyviä asioita ja ennen kaikkea tätä tietämystä siitä, että miten tämän tyyppisiä IT-ratkaisuja pitää hallita. Tämä kurssi on tarkoitettu laajalle joukolle. Ja vaikka aihe on uusi ja omalla tavallaan aika marginaalisessa organisaatiossa, niin lähtökynnys ja sisältö on tehty sellaiselle, että siihen pääsee ihan johtava IT-asiantuntija tai johtajakin mukaan. Kyseisestä asiasta on säädetty lailla tai asetuksella, ja sen takia ensimmäisenä tulee mieleen siitä, että kysymys on juridiikasta. No, tietenkin siinä kohtaa, kun puhutaan laista, niin kysymys on juridiikasta, mutta tässä kontekstissa kysymys on kuitenkin sitten hallintotavan normaalista organisoitumisesta, ja siihen liittyy paljon sitten palveluhallintaan ja IT-palvelujen johtamiseen liittyviä asioita, joilla käytännössä sitten toteutetaan kaikki muutkin asiat, mitä lainsäädäntö vaatii. Organisaatiossa voi olla ihan oma nimetty henkilö miettimään näitä AI-määräysten mukaisuuksia. Tämä on vähän sama ajatustapa kuin siitä, että tietosuojaan liittyen organisaatiosta löytyy joku, kelle asia kuuluu. Ihan täysin tervetullut asia ja parempi ottaa asia alusta asti hieman korostetummin haltuun kuin sitten kun lähestyy asiaa siitä, että kyseessä olisi ihan arkipäiväinen IT-hallintaan liittyvä asia, jonka voi antaa sitten semmoisille ihmisille, jotka tulee IT-kulmasta. Mutta ennen kaikkea, jos organisaatiossa on keskitettyjä henkilöitä, joiden pitäisi ymmärtää lainsäädännöt ja asetukset ja sen päälle tekniikkaa ja katsoa AI:n käyttöä läpi erinäköisten sovellutusten koko organisaatiossa, niin
tämä on nimenomaan oikea kurssi juuri siihen toimintaan. Muuten tämä samanlainen aihe vaatii, asiat pitää tehdä sovitusti ja hyvin. Kysymys on palveluiden laadusta. IT-palveluita nämä AI-toteutuksetkin ovat. Ja mitä monimutkaisemmin näitä tehdään tai uudella tavalla tai enemmän automaatioon ja koneisiin luottaen, niin siihen liittyy omat riskinsä, joiden, jos niin kuin miettii koko organisaation riskejä joko korporaatiotasolla tai sitten IT-yksikkötasolla, niin kyllä tämmöiseen koulutukseen on tervetulleita näissä konteksteissa riskejä hallinnoivat ihmiset, koska pitää tuntea tämä ympäristö ja tämä kurssi perehdyttää siihen. Ne henkilöt, jotka tulevat lain suunnasta, niin heille välttämättä tämmöiset IT-järjestelmät ja niiden operatiivinen johtaminen ja se muu governance ei ole tuttua. Eli tällä kurssilla voi ottaa haltuun sitten myöskin paitsi tämän lainsäädännön sisällön, niin sitten myöskin aimon annoksen sitten siihen liittyvää IT-hallintaa, joten suosittelen ja toivotan tervetulleeksi kaikki juristit kyseiselle kurssille. Merkittäviä riskejä AI:n käytössä aiheutuu aina, kun me käsitellään henkilöihin liittyviä tietoja. Siihen viitataan kohta moneen otteeseen, joten kun tietosuojasta vastaa organisaatiossa joku henkilö, niin tämä on loistava johdanto hänelle siitä, että minkälaisia uusia näkökulmia henkilötietojen hallintaan ja käsittelyyn tämmöinen AI-tyyppinen käsittely tuo. Lisäksi tietenkin kaikki, jotka osallistuu tähän tekemiseen, pitää ymmärtää, mitä on tekemässä. Eli kyseisen tuotepäällikkö, joka hyödyntää tätä AI:ta, pitää tuntea myöskin sen lainsäädännön vaatimukset ja riskit ja hallintotapa. Monella tapaa tämä konkretisoituu myöskin tähän henkilöön, kuka tästä viime kädessä pysyy sormipulssilla, että tämän toteutuksen osalta tämä asia on kunnossa. Ja tietenkin sitten kehittäjien, kun ne tekee käytännössä niitä teknisiä vaihtoehtoja asioihin, niin on hyvä tietää nämä kaikki asiat, että tietävät muun muassa testaamisen ja dokumentoinnin ja jäljitettävyyden osalta, että mitä vaatimuksia on olemassa ja minkälaisia sitten ratkaisuja pitää niitä varten konfiguroida. No, määräyksenmukaisuutta voi sitten seurata sitten joko johtavana henkilönä tai sitten häntä tukevana analystinä. Täältä tämmöisiltä kurssilta tulee myöskin se sisältö. Tämä on merkittävissä määrin tietoturvaan liittyvä asia siitä, että miten tietoja käsitellään, kun puhutaan luottamuksellisuudesta ja muun muassa, niin tämä on tietoturva-asiakin. Ja sitten tämän pitäisi liittyä sitten siihen operatiiviseen toimintaan, eli kun mietitään asioiden valvontaa, seurantaa ja sitten muuta organisoitumista, niin ihan tavalliset IT-palvelun tuotannossa olevat henkilötkin, heidänkin pitää tuntea tämä alue. Ja tietenkin johtajat joutuvat kuitenkin viime kädessä vastaamaan näiden asioiden turvallisuudesta ja toteutuksesta, joten tällainen kurssi on loistava tapa hankkia uutta tietämystä ja orientoida itseään sitten tähän AI-maailmaan. Tässä kyseisessä kurssissa on 2 selkeää osuutta. Tämä perustuu tämmöiseen paripäiväiseen valmennukseen ja siellä käydään sitten tietenkin opiskellaan tätä asiaa. Ja siinä kurssin yhteydessä pysähdytään aina välillä pohtimaan siitä, että mitä se äsken kuultu ja opittu asia tarkoittaa käytännössä. Eli tehdään tämmöisiä soveltavia harjoituksia, jotka on merkittävä osa tätä kurssia, jossa niin kuin asiat opitaan osittain tekemällä siitä, että otetaan harjoitustehtävien kautta kantaa siitä, että miten nämä opitut asiat näkyvät arkipäiväisessä skenaariossa. Eli tämmöinen analyysi ja sen esittäminen näille muille oppilaille niin on osa tätä kurssia ja tämmöinen harjoitustehtävä tulee suorittaa, mutta se tulee suoritettua myöskin osana tätä varsinaista kurssia. Ja tämän jälkeen vielä on sitten erillinen sertifiointitesti, jolla todistetaan sitten se, että nämä asiat, mistä juuri keskusteltiin, niin ne on myöskin tarttunut sitten tuohon muistiin ja oikeasti ei ole vain hengailut mukana, vaan sitten niin kuin oppimista on syntynyt. Sertifiointitestit
jolla mitataan sitä osaamista, on monille tuttu 40 monivalintakysymystä ja niihin liittyen 4 vaihtoehtoa, josta yksi on oikein. Tutuilla Bloomin tasoilla 2-3, eli ei mitään määritelmiä, että mikä sanamuoto on oikein, vaan sitten pienellä skenaariolla suurin osa soveltaen siitä, että tämmöisessä tilanteessa niin minkälaisesta asiasta on kysymys, mikä on mielestäni ihan oikea tapa mitata sitä osaamista. Jos haluaa ennakkoon tutustua ja katsoa vähän siitä, mistä on kysymys ja vaikka vähän jännittää tuota koetta, niin sieltä löytyy sieltä Excelin sivuilta linkki semmoiseen harjoitustenttiin, minkä voi tehdä. Ja siitä pystyy päättelemään kyllä sit siitä, että on tärkeää käydä tämä keskustelu yksityiskohtinen kurssien kanssa, mutta sitten ei mitään elämää suurempaa eikä mitään hirmu vaikeaa. Eli kun aihepiiri on tuttu ja siihen on perehtynyt, niin ihan varmasti pystyy sitten selviämään tuosta kokeesta, eikä siinä tule edes kiire. Tuo koeaika riittää, varsinkin jos englanti on tuttu työkielenä. Osana tuota agendaa ja sisältöä käydään läpi niin asiat ja niihin liittyy sitten raikas määrä terminologiaa. Tämä nyt ei ole kurssi, jossa tankataan määritelmiä ulkoa, mutta tällainen niin kuin viittauksena siitä, että tämä on oma maailmansa, johon liittyy omat käsitteensä, jotka ovat aika tuoreita, niin ihan tämmöistä literacy-sanaa käytetään englanniksi siitä, että pitää olla perehtynyt asioihin, että pystyy edes osallistumaan keskusteluun. Ja merkittävä osa tämmöisien kurssien antia on sitten niin kuin tutustua uusiin käsitteisiin ja niihin määritelmiin, jotta saa ideasta kiinni ja sitten pystyy käymään sitä keskustelua, kun pystyy ymmärtämään, mitä toiset ihmiset oikeasti tarkoittavat, kun asiasta puhuvat. Vaikka itsekin olen aika paljon näitä kursseja käynyt viimeisen 20 vuoden aikana, niin katsoin ihan raikkaaksi sitä, että ollaan uuden äärellä, kun on uusia termejä, mihin ei ole aikaisemmin törmännyt. Se on aina hyvä merkki. Se tarkoittaa sitä, että ei kerrata pelkästään vanhaa, vaan opitaan uutta. Mainitsinkin tuossa koulutuksessa, eli on asiasisältöä, jota sitten välillä rytmittää sitten pysähtyminen miettimään, että miten tätä osaamista sovelletaan käytännössä. Ja sitä varten tuossa on olemassa tämmöisiä käytännön tehtäviä, jotka on sitten laadittu tämän asiasisällön pohjalta. Sen sisältö löytyy tiivistettynä myöskin tuosta materiaaleista, joita on saatavilla, ja se on kuvattu tällä tavalla. Tuo kurssi noudattaa tismalleen samaa jaottelua kuin tämä varsinainen osaamisvaatimusagenda painotuksineen. Ja jos tuosta nyt haluaa katsoa vähän, että minkälaisia asioita se kurssi tulee käsittelemään, niin siitä voi ensinnäkin vähän perehdytään siitä, että minkä takia tämä asetus on laadittu. Se on laadittu sen takia, että halutaan turvata ihmisten oikeuksia ja toisaalta sitten semmoista Eurooppaa me täällä haluamme siitä, että kyllä käytetään teknologiaa hyödyksi ja parannetaan elämänlaatua, mutta tehdään se sillä tavalla, että se on luotettavaa ja ei vinoumillaan sitten syö tärkeitä menestymisen mahdollisuuksia keltään meikäläisistä, jotka täällä EUn alueella asuu. Ja siinä tullaan ensimmäisenä perehtymään tähän AI-aktiin, eli tähän lakiin, joka on laadittu. Ja se laki kuvaa muutenkin erilaisia rooleja, jotka liittyy tähän AI:n hallintaan, että kuka rakentaa teknologiaa, kuka soveltaa. Ja alkuvaiheessa käydään läpi siitä, että mitä nämä roolit ovat ja mitä tehtäviä tämän lain mukaan kullekin heistä kuuluu. Itse lakiin sukeltaminen sisältää muun muassa näitä lain kuvaamia tapoja luokitella näitä järjestelmiä. Ja toisaalta sitten laissa kuvataan myöskin sitä, että millä tavalla tätä vastuuta, hallintotapaa tähän AI-järjestelmiin liittyen pitää sitten järjestää. Merkittävä osa tätä analyysiä on sitten nämä riskit, eli minkä tyyppinen järjestelmä on olemassa, kuinka sitä käytetään, minkälaisia riskejä siitä on ja tästä näin niin kuin voidaan sitten päätellä, että minkälaisia
toimenpiteitä näiden riskien hallintaan tarvitaan. Viime aikoina on myöskin ollut keskusteluissa sitä, että AI:n kouluttaminen vaatii jonkinnäköistä dataa, niin sivutaan sitten näitä tekijänoikeuksia ja niiden käsittelyä tämmöisen AI-datan kouluttamisessa. On tietenkin näitä suljetun koodin AI-järjestelmiä, mutta sitten on myöskin avoimen lähdekoodin AI-järjestelmiä ja tullaan myöskin katsomaan, että minkälaisia hyviä, mitä ne AI-järjestelmän, avoimen koodin järjestelmät tarkoittaa ja mitä niissä pitää sitten huomioida. Tuon AI pystyy toimittamaan myöskin palveluna jollekin toiselle osapuolelle, ja jos ollaan tämmöisessä providerin roolissa, niin sitten siihen liittyy omat vaatimuksensa, niitä tullaan käymään läpi. Ja sitten on hyvä myöskin katsoa, että mitä se accountability, eli vastuu tarkoittaa näiden järjestelmien osalta. Sitten jos joku huomaa tämmöisessä AI-järjestelmässä jotain outoutta, niin pitää olla lainmukainen tapa raportoida asiaa ja käsitellä tämä ilmoitus. Puhutaan tämmöisestä incident management-prosessista samaan tapaan kuin sitten esimerkiksi GDPR tai tietoturvarikkomuksissa. No, ehkä näitä lakeja aina tunnetaan tästä näitä, kuinka paljon sakkoja tästä on tulossa ja kuinka pitkään voi joutua vankilaan. No, nekin kuuluu agendaan, vaikka se asia, mitä halutaan saavuttaa, tehdään ihan muilla asioilla. Mutta tähän kuuluu myöskin sitten näiden asioiden läpikäynti, koska jos se turha odottaa mitään tämmöistä lakien mukaista toimintaa, ellei noudattamatta jättämisestä seuraa sitten joku sanktio, niin sen takia ne kuuluu agendalle. Sitten tuossa Trustworthy AI:ssa, niin siinä kohtaa, jotta ihmiset haluaa käyttää järjestelmiä, niin heidän pitää pystyä luottamaan niihin. Ja sitten kerrataan sitten hieman semmoisia asioita, että kun AI-järjestelmää käytetään, niin mitä se läpinäkyvyys tarkoittaa ja miten sitä pitää kertoa. Ja paitsi, että sitä kerrotaan etukäteen, niin miten sitä voidaan sitten selvittää jälkikäteen, että kuinka ne päätökset syntyivät. Ja muistutuksena varmasti siitä, että aina kun tämmöisen AI-järjestelmän tekee, niin niitä tuloksia pitää pystyä sitten myöskin todistamaan, että minkä takia esimerkiksi tämä kyseinen työhakemus hylättiin tai tämä lainahakemus hylättiin. No syitä, minkä takia tämä asetus on laitettu, on paitsi tietoturvallisuus ja yksityisyyden suoja, niin sitten myöskin kaikki muunlainen eettisyys. Ja siinä kohtaa on hyvä sitten kerrata hieman näitä eettisiä periaatteita erinäköisissä skenaarioissa. Tullaan käymään läpi ihan ihmisoikeuksia ja tehdään viittaus siitä, että miten ihmisoikeudet vaikuttaa AI:n käyttöön ja miten ne toteutuu sitten siellä AI:n käytössä. Tämän jälkeen hypätään tuonne katsomaan, minkälaisia käytännön sovellutuksia AI:sta on olemassa. Siellä käydään siis näitä erilaisia AI-ratkaisuja läpi ja pohditaan niitä eri teollisuussektoreiden näkökulmasta, eli talous ja vakuuttaminen ja terveydenhuolto ja sitten varsinainen IT ja onpa sitten mukana tämmöinen ei ihan kaikkia koskeva, mutta varmasti kohta kaikille näkyvä tämmöinen automaattinen tai itsenäinen ajaminen ja sitten mielenkiintoisena myöskin sitten mainostaminen ja turismi. Ja koska tämä EUn AI-akti ei ole ainoa asia, joka vaikuttaa näihin, niin on olemassa. Käydään läpi sitten myöskin eurooppalaisia standardeja, kuten sen 18115. Ja sitten katsotaan sitten tätä varsinaista ISO 42001, joka on sitten aihepiirin lähin standardi täällä Euroopassa. Ja vielä sitten tehdään viittauksia muutamaan muuhunkin asetuksiin ja verrataan niitä sitten tähän AI-aktiin, jotta on tämän kurssin jälkeen sitten selvä se että mitä löytyy tästä asetuksesta ja millä tavalla sitten nämä muut aiheeseen liittyvät standardit ja viitekehykset ovat samanlaisia, miten ne eroavat ja miten niin kuin yhtäläisyyksiä löytyy.
Siinä on suurin piirtein toi agendasisältö tiivistettynä, jotta saatte hieman kättä pidempää siitä, että minkälaisia aiheita tullaan käsittelemään tällä kurssilla. Tiedoksi, että tämä kyseinen kurssi perustuu tietenkin tuohon lakiin ja sen tähän kontekstiin liittyvään tulkintaan, jonka toi ja tiivistelmään, jonka toi Exin on tehnyt, mutta sitten myöskin tämmöiseen erilliseen kirjaan, jossa on käsitelty asiaa tarkemmin. Tuon kirjan pystyy tilaamaan kuka tahansa netistä, joten jos olet malttamaton ja haluat opiskella itse, niin ehdottomasti suositus sitten tilata se ja lukea se läpi. Silläkin pääsee hyvin aiheeseen kiinni. Näiden lisäksi on tietenkin sitten se itse laki, ja tuota lakitekstiä saa käyttää tarvittaessa tentissä, jos haluaa, joskin oma kokemukseni on siitä, että kyllä asiat kannattaa olla etukäteen jo hahmotettu ennen kuin sitä aikaa ei millään riitä käydä sitä lakia läpi ja opetella kokeen aikana siitä, että miten ne asiat ovat, mutta tietenkin se toimii sitten tarkistamisen lähteenä. Jos tämän asian opiskelu kiinnostaa, niin Lari Consulting auttaa. Pidämme näitä valmennuksia käytännössä asiakaskohtaisina toteutuksina, kesto 2 päivää, ja sen yhteydessä sitten opiskellaan nuo asiat, tehdään nuo harjoitustehtävät ja sitten vähän toiveiden mukaan katsotaan, että sisällytetäänkö sitten se sertifiointitesti siihen toisen päivän päälle vai haluatteko tehdä sen erikseen. Ja muuten lisätietoja kyseisestä aiheesta ja tarjouksia saa ottamalla yhteyttä minuun. Ja yrityksemme verkkosivuilta löytyy sitten myöskin ajankohtaisia postauksia aiheesta. Sekä tietenkin kaikki muu tarjonta, mitä meillä on, joka kasvaa kovaa vauhtia. Ei muuta kuin kiitoksia kuuntelemisesta, ja jos AI:n hallintotapa tai muut palveluhallintaan liittyvät asiat kiinnostavat, niin olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä. Kiitos ja näkemiin.